ja sitten jäälle. Bluesin ja HJK:n tähdittämässä illan ainoassa SM-liigan ottelussa riitti latausta, mutta tunteet kiehahtivat myös pahasti yli. Maalinteossa onnistui paremmin HJK, joka katkaisi 4 ottelun tappioputkensa. Ehto Espoossa alkaa kevyen ylilatauksen saattelemana. Vai voisiko Patrik Lustelin hyökkäys Ilkka Pikkaraisen kimppuun ottelun avaussekunneilla juontaa juurensa joukkueiden edellisen kohtaamisen kalavelkojen maksuun? No, lähtö on kyllä merkillinen, että haiskahtaa vähän käskytykseltä tuo Lostetin työhommat. Tuohon pitäisi SM-liigan kyllä puuttua. Oli miten oli, mutta jääkiekko on lajia, maalinteko on kaiken A ja O. Sen aloittaa IFK, joka iskee alivoimalla. Sean Bates heittää kiekon ränniin. Kimmo Kuhta karkaa ja rannelaukaus painuu helpokkosti ohi Luismaalia vartioivan Mikko Koskisen. Avauserässä maalit 1, tappelut 2. Sama juoni, aloituksesta toistensa ylle karkaavat Bluesin Erkki Rajamäki ja IFK:n Ilari Melart. Verinen vääntö poikii molemmille ottelun rangaistuksen. Tuossa oli aika kiihkeä tunnelma tuossa pelistä, missä luulit, että johtuu? No eiks nämä paikalliskamppailut sellaisia on tuupannut olemaan ja joskus otetaan miettiä. Onko sitten, valmennusjohdossa ollut syy, niin en lähde etukäteen, mutta kyllähän se kysyttävä on. Kurinpitopäällikön työn tekee hankalaksi se, että SM-liigan säännöissä ei ole sanktioitu niin sanottua käskyttämistä eli tappeluun yllyttämistä. Liigahallituksen puheenjohtajan mukaan käskyttämisen pitäisi olla kirjattuna liigan sääntöihin. Varmaan tämä nyt taas johtaa siihen käsittelyyn, mutta se ei ole löydetty eikä ole viety loppuun näitä keskusteluja koskaan, koska ei ole löydetty selvää tulkintaa, mutta pitäisi löytää. Edellisen kerran käskyttämisestä syntyi suuri kohu syksyllä 2005, kun Doug Shedenin ohje silloin HJK:ssa pelanneelle Lustetille taltioitui kameralle. Lustet toimi ohjeen mukaan, mutta Shedden selvisi ilman rangaistusta ja HJK sai tapauksesta 20 000 euron sakot. Näyttöä käskytyksestä ei saatu. Tätä todistaminenhan on se kaikkein vaikein, että vaikka havaitsee, että semmoinen on ikään kuin tapahtumien perusteella ihan selvä, että semmoista on tapahtunut, niin että se pitää pystyä sitten myös todistamaan, koska näihinhän voi liittyä myös tämmöisiä rikosoikeudellisia juttuja, jos tulee oikein pahoja vahinkoja, että yllyttämisestä, niin kuin sanotaan. Saksassa vuonna